Heippa! Nyt mä taas aion kokkailla ja otan teidät keittiöön mukaan. Me käytiin tuossa kaupassa ja ostettiin tämmöstä Nutellaa. Ja mä pistin tästä Instagramiin kuvan ja kommentoin siihen, että en oo ikinä maistanut ja kysyin, että ootteko te maistanut. Ja nyt mä oon maistanut tätä ja tää on semmoista ihan ok hyvää, ei mitään mun lempparia, mutta tää sopii tosi hyvin tähän juttuun, mitä mä menen nyt tekemään. Joten tulkaa mun mukaan keittiöön kattoo, mitä mä teen. Tän tekemiseen sä tarvitset Nutellaa, mansikoita, vaalea leipää, maitoa, kanelia, yhden kananmunan, margariinia, sokeria. Mä aloitan sillä, että mä leikkaan noista leivistä noi reunat irti. Ja sen jälkeen mä kaulin kaulimella niistä tommosia littanoita lättänöitä. Ja sit mä voitelen sen leivän Nutellalla. Ja sit mä laitoin noita mansikan palasia. Ja sen jälkeen mä rullasin vaan rullaati vaan. Ja näitä voi tehdä miten paljon itse haluaa. Mä tein tommoseen määrän. Ja sitten mä tein tämmösen seoksen, mihin tuli sokeria, yksi kananmuna ja sitten siihen tuli vielä maitoa ja ne sekoitettiin kaikki keskenään. Sitten mä tein toisen seoksen, mihin tuli sokeria ja kanelia. Sitten paistin pannulle vaan margariinia ja sitten mä pyöritin noin rullattua munamaitoseoksessa ja laitoin sen jälkeen paistin pannulle. Mulla oli paistinpannu aika täysillä ja sitten pidin noin pari minuuttia noita rullia, että niistä tuli tommosia rapeita. Ja sit mä pyörittelin ne siinä sokerikaneliseoksessa. Ja tittididii, ne on valmiita ja suussa sulavan herkullisia. Ja näiden tekemiseen ei mennyt kuin noin 15 minuuttia aikaa. Joten suosittelen ehdottomasti teidänkin kokeilevan näitä. Onko hyvää? Sellaisia Nutella-herkkumansikkarullia tehtiin tällä kertaa. Kommentoi alas, aiotko koittaa tehdä ja näyttikö hyviltä. Pistä peukkuu ylös, jos tykkäsit videosta. Ja ensi kerralla mä teen varmaan My Dayn tai sitten sellaiseen meikkivideon. Nähdään ensi viikolla taas, joten moi moi!